No niin, lämpimästi tervetuloa mun videolle. Tänään mä ajattelin puhua uuden ajan parisuhteista. Eli mä uskon, että monet, jotka tämän videon pariin päätyy, niin on ehkä kulkenut jo pidemmän aikaa henkisellä polulla tai tämmöisellä itse tutkiskelun polulla. Ja te varmasti olette tietoisia siitä, että meidän maailma on isossa murroksessa ja muutoksessa just nyt. Ja meidän vanhat rakenteet ikään kuin alkaa pikkuhiljaa purkautumaan, koska ne ei palvele meitä siellä uudessa ajassa enää. Ja mä uskon, että myös parisuhde sellaisena, mitä me on totuttu parisuhdetta ajattelemaan, millaisissa parisuhteissa me on ehkä aiemmin eletty, niin myöskään ne ei tule enää niin kuin sellaisenaan palvelemaan meitä, eli myös parisuhteiden on vähän niin kuin pakko muuttua, jotta ne tukee meidän ikään kuin kasvua ja sitä olemista siellä uudessa ajassa. Ja mä uskon, että monilla meillä on ehkä samanlaisia kokemuksia niistä aiemmista parisuhteista, eli yksi iso ongelma on ehkä ollut se, että asioista ei ole puhuttu. Eli on ollut hirveän vaikeaa ottaa niin kuin vaikeita asioita keskusteluun. Ja jos niitä on ottanut keskusteluun, niin sitten ehkä jompikumpi on tavallaan paennut, ei ole suostunut keskustelemaan asioista. Tai sitten esimerkiksi on aloittanut mykkäkoulun niin sanotusti. Ja mykkäkoulu on aina myös sellainen ikään kuin kontrollin ja tämmöisen hallinnan väline. Eli silloin jos toinen tietoisesti on puhumatta pidemmän aikaa eikä tavallaan kerro sulle sitä, että milloin hän aikoo palata tähän keskusteluun, niin silloin se on aina jonkunnäköistä rankasemista ja hallintaa. Eli silloin tämä toinen odottaa, että sä lähestyt häntä ja pyydät anteeksi ehkä sellaista, mitä sä et ole edes millään tavalla aiheuttanut tai tehnyt. Mutta toinen ikään kuin kieltäytyy keskustelemasta asiasta. Eli se on yksi sellainen iso juttu, mikä ei voi enää niin kuin tavallaan jatkaa meidän mukana sinne tulevaan aikaan ja tuleviin parisuhteisiin tai niihin uuden ajan parisuhteisiin. Ja samoin ylipäätään kaikki alistaminen, hallinta, kontrollointi. Eli meidän pitäisi uusissa parisuhteissa olla ikään kuin tasavertaisia kumppaneita keskenämme ja kumpikaan ei voi alistaa toistaan tai kontrolloida tai hallita. Et mä uskon, että ne uuden ajan parisuhteet tulee olemaan sillä tavalla paljon vapaampia, mutta toki siellä on niin kuin luottamus ja rehellisyys ne kulmakivet, mihin se parisuhde niin kuin rakentuu. Ja keskustelu on varmaan niin kuin tosi tärkeässä roolissa ja se, että me pystytään sanottamaan meidän tarpeita. Eli tällä hetkellä varmaan aika harvoin ihmiset edes välttämättä tunnistaa niitä tarpeita siinä parisuhteessa, mutta ainakaan ei välttämättä sanota niitä tarpeitaan. Eli se pitäisi tulla paljon avoimemmaksi se kommunikointi. Ja sitä mukaan kun ihmiset alkaa, ainakin henkisellä polulla olevat ihmiset alkaa niin kuin kuorimaan niitä maskeja ja rooleja ja kerroksia sieltä itsensä ympäriltä ja tulemaan aidommiksi, niin silloin se aitous tulee myös sinne parisuhteeseen ja silloin asioista on myös helpompi keskustella ja ottaa ne ikään kuin pöydälle. Mutta se vaatii sen, että molemmat kykenee siihen, eli kumpikaan ei lähde siinä kohtaa pakenemaan, kun aletaan keskustella ikään kuin vaikeista asioista tai haasteista. Ja myös tämä maskuliini ja feminiini on ollut niin kuin meidän yhteiskunnassa aika epäterveessä mallissa tai energiassa. Ja nyt on tarkoitus myös tervehdyttää sitä maskuliini- ja feminiini energiaa niin naisissa kuin miehissä. Eli meissä on nämä molemmat polariteetit kaikilla. Ja meidän täytyy ne energiat ikään kuin saada
sinne puhtaampaan versioon. Ja me ei ole ehkä Suomessa totuttu, että esimerkiksi mies niin kun pystyy kannattelemaan naista silloin, kun naisella on iso tunnereaktio meneillään. Ja sitä se terve maskuliini on, että se pystyisi kannattelemaan ja olemaan tukena silloin, kun nainen tavallaan ne tunteet lähtee menee vähän niin kuin isommiksi tai yli tai jotenkin tulee semmoinen valtava iso tunnereaktio. Niin silloin me tarvittaisiin sitä, että se mies pystyisi olemaan siinä ja kestämään sen tunnereaktion ja tavallaan hyväksymään sen, ettei se ala niin kuin moittimaan sitä naista siitä, että sä et nyt hallitse sun tunteita. Tai ettei se lähde paikalta pois ja jätä sua yksin ikään kuin itkemään johonkin huoneeseen. Eli että tämä mies pystyisi olemaan siinä läsnä, kannattelemaan sua, tukemaan sua ja vaan ikään kuin sä saat tulla nähdyksen sun tunteen kanssa. Ja toki tämä on molemmin puolista, mutta mä uskon, että naisilla on vielä enemmän tätä tunnevuoristorataa mitä miehillä. Mutta miehillä on sitten taas ehkä ollut enemmän semmoista tunteiden patoamista, eli heidän on ollut vaikea näyttää vaikka surua tai pelkoa tai herkkyyttä. Ja se olisi myös tärkeää, että se nainen pystyisi sit olemaan läsnä sille miehen vaikka herkkyydelle tai surulle. Eli ihan molemmin puolin siellä uuden ajan parisuhteessa meidän pitää pystyä kannattelemaan sitä toista sen hänen tunteensa kanssa. Ja toinen on se, että miehen pitäisi niinku tuoda turvaa siihen parisuhteeseen. Eli tavallaan silloin se nainen uskaltaa olla autenttinen ja auki ja tavallaan puhuu niistä omista tunteistaan, omista ajatuksistaan. Sen ei tarvitse pienentää itseään, kun se tuntee sen turvan, että toi mies pysyy tossa, vaikka hän olisi joskus vähän puhuisi ikään kuin jostain henkisistä asioista tai sellaisista jutuista, mitkä ei ehkä siihen mieheen välttämättä resonoi, mutta kuitenkin hän tuntee ja tietää, niin kuin, että hänellä on se turva, että toi mies pysyy tossa, vaikka hän aidosti ilmentää itseään. Ja mitäs vielä? Joo, sit sellainen, että mä koen, että tämän hetken näissä vähän toksisemmissa parisuhdemalleissa, mitä täällä on paljon nyt vallalla, niin miehet on sellaisia, että ne hirveästi katselee muita naisia. Ja niiden some-feedit voi täyttyä jostain mallejen ja missejen ja bikini-naisten kuvista. Ja myös jos sä oot vaikka miehen kanssa ravintolassa tai kahvilla, niin sä voit huomata sen, että hän koko ajan, aina jos menee ohi joku kaunis hyvännäköinen nainen, niin sä näet, että skannaus menee niin kuin päästä varpaisiin ja varpaista päähän. Ja myöskään sitä miehet ei voi tehdä niissä uuden ajan parisuhteissa, koska silloin se nainen kokee, että sä et ole valittu. Eli joka kerta kun se mies katselee jotain muuta naista, niin tavallaan sillä naisella tulee se olo, että mä en ole valittu. Ja silloin tämä mies myös ikään kuin kuluttaa omaa energiaansa sinne niin kuin niihin muihin naisiin, vaikkakin vaan katsomalla vaikka somessa päivittäin näiden muiden naisten bikinikuvia, niin hän aina kuluttaa sitä omaa energiansa, vuotaa sitä omaa elämän energiaansa sinne näille muille naisille. Ja silloin se on ikään kuin pois siltä sun omalta valitulta, siltä sun kumppanilta, siltä sun naiselta. Ja mä oon sitä mieltä, että tätäkään meidän ei niin kuin naisina enää pitäisi tulevaisuudessa tai tänä päivänäkään, jos sulla on jo sellainen parisuhde. Mulla ei ole vielä sellaista parisuhdetta, mutta sen takia mä puhun nyt tulevan ajan parisuhteista. Niin mutta mä uskon, että monihenkinen nainen elää jo nyt tällä hetkellä sellaista parisuhdetta. Mutta niin meidän ei myöskään sellaista pidä enää niin kuin hyväksyä. Eli meidän pitää saada kokea, että me ollaan tälle toiselle se sydämen valittu, jotta se turva säilyy. Eli silloin se turva lähtee sieltä valumaan pois, kun sulla on koko aika se olo, että sä et riitä, että sä et ole riittävä, että siihen tarvitaan myös ikään kuin sitä energiaa sieltä muualta. Ja se ei ole hyvä juttu. Ja sitten meidän naiset,
Niin meidän ehkä semmoinen perisynti on ollut se, että me hirveästi puututaan sen miehen tekemisiin. Eli jos se vaikka rakentaa nyt vaikka terassiin, niin me ollaan siellä ikään kuin mallintamassa ja näyttämässä, että sen pitäisi olla tämmöinen ja tähän pitäisi tulla nyt toi kohta ja toi pitäisi olla tollainen. Eli me hirveästi niin kuin puututaan siihen miehen olemiseen tai tapaan tehdä asioita. Niin meidän pitäisi myös niin kuin enemmän luottaa siihen, että se mies osaa handlata ja hoitaa sen asian, vaikka me ei puututtaisi siihen. Päinvastoin meidän pitäisi kehua ja tavallaan kiitellä ja antaa hänelle arvostusta siitä, että vau, mikä terassi, että ihan tosi upea, että ihan mahtavaa, että sä niin kuin sait tällaisen aikaiseksi, että mä oon niin kuin tosi kiitollinen ja onnellinen, että meillä on nyt näin upea terassi esimerkkinä. Eli meidän naisten pitäisi luottaa siihen, että ne miehet pärjää ilman, että me puututaan niihin asioihin ja tavallaan antaa ikään kuin heidän johtaa ja liidata ja tehdä niitä päätöksiä. Eli monesti naiset on ollut tässä aiemmassa ajassa niin sellaisessa toksisessa maskuliinissa, että me hirveästi yritetään hallita asioita ja puuttua asioihin, kontrolloida asioita. Eli me tavallaan koko ajan ollaan vahtimassa sen miehen työn jälkeen tai sitä, miten se hoitaa ne asiat, eikä luoteta siihen, että hän hoitaa ne omalla tyylillään, mutta ne tulee varmasti tehdyksi ja me voidaan olla tyytyväisiä siihen, miten hän on nähnyt parhaimmaksi hoitaa sen asian. Eli tässä meillä naisilla on niin kuin opeteltavaa. Eli siinä uuden ajan parisuhteessa me luotetaan ja me annetaan sen miehen liidata ja johtaa. Ja me luotetaan, että hän saa tehtyä ne asiat oikealla tavalla. Ja olisiko vielä jotain, mitä mulla tulisi tästä nyt mieleen? Ehkä myös se, että me osattaisiin ottaa enemmän niin kuin apua vastaan, ihan molemmat, mutta varsinkin me naiset. Me on totuttu siihen, että me kannetaan kauppakassit ja hakataan naulat seinään ja tavallaan tehdään niin kuin kaikki asiat, että sillä miehelle jää oikeastaan tilaa tehdä niitä maskuliinisia asioita, kun me ollaan tavallaan niin pärjääviä ja omavoimaisia. Niin meidän pitäisi myös ikään kuin uskaltautua siihen, että me otetaan vastaan. Eli se mies haluaa tavallaan, että me oltaisiin pehmeitä ja vastaanottavaisia ja hän saisi tavallaan palvella, on ehkä väärä sana, mutta kuitenkin, että hän saisi tuottaa meille sellaista hyvää oloa. Eli hän haluaa kantaa ne kassit sinne autoon, hän ehkä haluaa avata meille ovet, hän haluaa tuoda meille sateenvarjon, kun me mennään tuolla sateessa, ettei meidän kihara kampaus mene niin kuin pilalle. Eli annetaan niiden miesten myös niin kuin huomioida meitä, eikä olla silleen, että hitto, kyllä mä pärjään, älä nyt vaan niin kuin, tuu tähän nyt säätämään, että mä pärjään. Eli meidän pitää tosi paljon pehmentyä ja pystyä ottamaan sellaista huomioon vastaan. Sitten ehkä sen haluan sanoa vielä, että monesti miehet ajattelee, että naiset haluaa niin kuin tyyliin rahaa tai että mies on komea, pitkä ja tyyliin fiksu ja niin kuin sellainen, että ulospäin kaikki näyttää hirveän hyvältä. Mutta oikeasti naiset niin kuin arvostaa eniten sitä, että se mies arvostaa heitä, se kunnioittaa heitä. Eli se on niin kuin se isoin juttu, mitä me naiset toivotaan siltä mieheltä. Ja tavallaan tämäkin, että se mies katselee niitä muita naisia, kun se on sunkaan ravintolassa illallistamassa, niin silloin se osoittaa sen, että se ei arvosta sua. Sä et riitä, hän ei kunnioita sua. Ja tämä on ehkä sellainen, mitä harvat miehet tulee ehkä ajatelleeksi, että he ajattelee vaan, että no toi on tuollaista ohimenevää, että mä nyt vaan satuin vilkaisen, että olipa nättiä, että kyllähän säkin voit katsella, jos joku hyvännäköinen mies menee vierestä. Mutta se ei ole sama asia meidän naisille. Me naiset niin kuin halutaan kokea se, että me ollaan valittuja ja meitä arvostetaan, meitä kunnioitetaan. Ja meillä on tunne, että me tullaan nähdyksi ja me riitetään sellaisina kuin me ollaan. Varmaan jäi vielä paljon sanomatta tästä aiheesta, mutta tähän videoon tuli nyt tämän verran tästä uuden ajan parisuhteesta, että millaisiksi mä ainakin itse toivon, että nämä meidän parisuhteet tulee muuttumaan. Että ne olisi avoimempia ja keskustelevampia ja
toista arvostavia ja kunnioittavia. Mutta ihanaa kun katsoit ja mä olisin tosi iloinen, jos sinne tulee peukutuksia tai kommentteja tai tykkäyksiä tai jakoja tai mitä nyt ikinä. Mutta kiitos, ihanaa kun katsoit. Ihanaa päivää sulle.